Tutkijat Teemu Pauha, Inkeri Rissanen ja Hannu Lt. Heikkinen kutsuttiin Helsingin yliopiston tiedekulmaan keskustelemaan uskontoihin ja katsomuksiin liittyvistä peloista, epäluuloista, oppimisesta ja yhdessä elämisestä. Tilaisuus kuului moniosaiseen Uskaltaako tästä edes puhua -keskustelusarjaan. Puhetta johtivat Focus ry:n toiminnanjohtaja Marja Laine ja dialogikasvatuksen asiantuntijaryhmän puheenjohtaja Sari Hajar-Sorsa. Korostamme joskus itseämme ja muita yksilöinä, joskus erilaisten ryhmien jäseninä. Jakolinja me ja nuo toiset vaihtelee tilanteessa toiseen. Omaksi koettua ryhmää helposti suositaan, mutta tutkimusten mukaan se ei ole automaattista. Tällä videolla pohditaan, onko erilaisten ryhmien välinen vihanpito tutkimusten mukaan oikeasti meille ihmisille luontaista vai ei. Lisäksi pohditaan esimerkiksi sitä, miksi pelkäämme, että teemme virheitä kohdatessamme eri katsomuksellisista taustoista tulevia ihmisiä. Lähdetään nyt tutustumaan teemaan. Ja silti ihmiset kokeellisessa tilanteessa suosii sitä omaa porukkaa. Tästä helposti vedetään sellainen johtopäätös, että ihmiset automaattisesti aina sit suosii niitä omia ja sorsii muita, mutta itse asiassa ei ihan tarkalleen ottaen pidä paikkaansa. Et näyttää, että tämä sisäryhmien suosiminen, kotiinpäin pelaaminen on luontaista, mutta siitä ei välttämättä seuraa aktiivista vihamielisyyttä tai sitä niin kuin muiden sorsimista. Semmoinen esimerkki, mistä monet saa ehkä kiinni, mikä ero näillä on vaikka niin kuin isänmaallisuus. Et voi olla niin kuin ylpeä omasta kotimaasta ilman, että samalla on sitä mieltä, että kaikki muut maat on ihan sieltä ja syvältä. Se aktiivinen vihamielisyys muita kohtaan ei välttämättä ole yhdessä sitten sen voimakkaankaan ryhmäidentiteetin kanssa. Jos mä nyt vedän yhteen, mitä mä nyt tässä olen yrittänyt sanoa tämän 20 minuutin aikana, on se, että yhtäältä niin kuin ryhmiin samaistuminen on ihmiselle luontaista. Ja siinä ei ole nyt mitään ongelmaa, että me koetaan voimakkaasti olevamme jonkun ryhmän jäseniä ja koetaan voimakkaasti olevamme jonkun uskonnollisen tai kansallisen ryhmän jäseniä tai voimakkaasti jotain sukupuolta tai voimakkaasti mitä tahansa. Et siinä ei tavallaan ole mitään ongelmaa. Meillä jokaisella on erinäköisiä tämmöisiä sosiaalisia identiteettejä. Et se itsessään ei ole ongelma, että ongelma on oikeastaan se, että mitä tapahtuu silloin, kun tällainen voimakas ryhmäsamaistuminen yhdistyy uhkan kokemukseen. Silloin, kun ei pelkästään ole niin, että minä koen voimakkaasti olevani osa jotain ryhmää ja mahdollisesti jopa ylpeä siitä ryhmäjäsenyydestä, vaan kun mulla sen lisäksi on vielä kokemus siitä, että ne muut on uhka tälle mun ryhmälle. Tällä alueella on hirveästi sellaista virheiden tekemisen pelkoa, loukkaamisen pelkoa, väärin tekemisen pelkoa. Tällä viikolla oli yksi semmoinen luentotilanne, missä yksi opiskelija nosti käden ja kysyi, ja tuntui, että sanotti tosi monen tuntemuksia siinä hyvin, että vaikka sanot, että tämmöisellä katsomuksellisen ja kulttuurisen moninaisuuden alueella ja yhdenvertaisuuden edistämisen alueella, niin tälläkin me voidaan niin kuin oppia ja saadaan tehdä virheitä, mutta miten me ikinä oikeasti uskallettaisiin tehdä virheitä? Me nähdään tuolla somessa, mitä tapahtuu, kun joku puhuu väärällä tavalla ja joutuu boikottiin. Että pidetään näitä asioita tärkeänä, mutta on oikeasti hirveän pelottavaa. Ja me voidaan katsoa tätä myöskin tällä niin kuin kontrafaktuaalisella tavalla. Eli toisin sanoen tarkastellaan sillä tavalla, että mikä estää meitä viisastumasta. Toisella puolella me katsotaan, mikä mahdollistaa meille viisastumisen. Ja yksi sellainen asia, joka selvästi niin kuin mahdollistaa ihmisen viisastumisen, on kyky moninäkökulmaiseen ajatteluun. Ja sitten taas vastaavasti sellainen asia, mikä estää viisaaksi tulemista, on yksinäkökulmainen ajattelu. Ja sanotaan nyt suomeksi ihan niin kuin siis tällainen vastakohta-asettelu, polarisaatio. Jatkaakseni tätä vielä, että mitä tälle pitäisi tehdä, niin mun mielestä yksi semmoinen avain on kyllä tämä niin kuin tällä hetkellä paljon puhuttu käsite, on tämä niin kuin uskonto-lukutaidon käsite. Että kyllä mä jotenkin peräkuuluttaisin sitä, että riippumatta siitä, että kuinka uskonnollinen henkilö itse on ja onko ollenkaan, niin olisi kuitenkin niin kuin jonkunnäköinen perustavanlaatuinen ymmärrys tai perustasoinen ymmärrys siitä, että mitä uskonnollisuus sitten voi muille ihmisille merkitä. Mun mielestä hyvä esimerkki on tämä niin kuin meidän tutkimus niistä ateisteista, joista nimenomaan ne, joilla oli jonkunnäköinen tuntuma siitä uskonnosta omakohtaisesti, niin oli myös niin kuin myönteisempi suhtautuminen muihin uskonnollisiin yhteisöihin. Että jotenkin mä pitäisin näen tässä sellaisia niin kuin tiettyjä uskontolukutaidon elementtejä, että se, että joku tuntuma siihen, että mitä uskonnollisuus voi toiselle ihmiselle merkitä, voi myös niin kuin auttaa suhtautumaan siihen niin kuin myönteisemmin. Jos me puhutaan vaikka tämmöisestä
niin kuin hyväksyvän tunnustamisen logiikasta suhteessa uskontoihin, minkä mä ajattelen, että linkkaa, tai mun ajatus uskontolukutaidosta on jotenkin semmoinen, että sen perustana on tämmöinen niin kuin hyväksyvän tunnustamisen arvomaailma, jossa me niin kuin pyritään näkemään toinen semmoisesta lähtökohdasta, että me oletetaan, että jokaisella kulttuurilla ja uskonnolla on jotakin positiivista ja arvokasta annettavaa tälle maailmalle. Mutta sitten semmoinen lähestymistapa, missä me nyt yrittäisiin vaikka nuoria tukea niin, että me ymmärrettäisiin just lisättäisiin sitä ymmärrystä ja sitä käsitystä, että me kaikki liikutaan näissä erilaisten sosiaalisten identiteettien niin kuin verkoissa ja verkostoissa, jossa se uskonto on ehkä yksi. Se voi olla näkyvillä, mutta jos se on niin kuin näkyvillä, niin sitten samalla tuodaan ne muut risteävät sosiaaliset identiteetit näkyvät. Me niin kuin vahvistetaan monipuolista kuvaa, että kaikilla on se monipuolinen kuva niin kuin sekä itsestään että muista. Ja sitten samalla tämmöistä niin kuin muovautuvuutta korostavaa ihmiskäsitystä ja kulttuurikäsitystä. Me ei kuitenkaan koskaan olla vaan sen yhden ryhmän edustajia. Et me ei koskaan olla vaan niitä niin kuin kristittyjä tai ateisteja tai muslimeita, vaan me ollaan itse asiassa aika paljon kaikkea muuta. Ja usein sieltä niin kuin löytyy niitä niin kuin yhtymäkohtia jokaisten ihmisten välillä. Siellä, missä joku niin kuin kansallisuus tai uskonto tai muu erottaa, niin löytyy kuitenkin niitä jotain yhtymäkohtia. Että me voidaan olla, vaikka ollaan eri uskontoja, niin me voidaan olla vaikka perheen-isiä molemmat itse asiassa, tai jalkapallofaneja tai mitä tahansa muuta, mikä saattaakin sitten niin kuin tuoda ihmisiä aika hyvin yhteen. Uskonnot oppiaineina, tai tällaisena niin kuin, oppiaineina, niin ne on oikeastaan aika harvinaisia paikkoja koulussa, jossa todellakin niin kuin kutsutaan esille ihmisestä sitä vastausta kysymykseen, miksi minä olen tässä maailmassa, miten minä haluan olla tässä maailmassa, miten mä haluan elämäni päivät viettää.